Tässä olisi PV-projektille jatkoa taas vähän se. Tosiaan isompi akku on tullut nyt ja sille tehty telineet tuohon runkoon. Ja tässä jaksossa olisi rungon puhallusta ja maalausta ja laitellaan vähän nippuun tuota. Joo, sattui sen verran pilviraku olemaan, niin ehtii just sattua rungon tuossa puhallella. Vähän aina ongelmia nutten vehkeiden kanssa muutenkin, niin se, että vielä sajes siihen kylkeen, niin ei paljon helpota. Siinä on se runko tuommoisen pohjanmaallisen. Ei ollut oikein mitään epoksia nurkissa valmiina, niin pistin tuolla vyrtirostopilla tuonne aika perushyvä, jos ei muuta oo. Ja toi nytkin rupes sataamaan, että saa nähdä, pitäisikö nämä vie sisälle vai menneekö tämä nyt ihan häneksi. No, katot. Aika äkkiä se kuivaa tuo maa. Se olisi Pohjolan tallin kammiossa tänään maalauspäivä. Ei tuo ilmankosteus mikään paras mahdollinen. Maalitkin on jotkut vanhaa varastoa tuolta revitty. Saa nähdä tuleeko ne ulos edes purkista. Ei se ole hävi maalarikka, niin katsotaanpa miten se onnistuu. Vähän siinä tosiaan oli tuommoista vesipisaran jälkiä niistä viime sateista, mutta mä käyn muutenkin karhunkirjalle läpi, niin siinäpä ne lähtee samalla pois. Jos tarkoitus semmonen jonkunlainen hopia ruiskia päälle. Semmonen ainakin jonkun verran metallihohtoinen. Katsotaan nyt mitä sitä purkista tulee. Ei ole ihan tarkkoja muistikuvia siitä maalista. Tämmöistä sitä löytyi näköjään. Vähän paksun näköistä on. Puoletta pitää vähän jatkaa tuonne ruiskulta. On nämä kaikki maalit semmosia. Joskus Ylimaski sai semmosen läjän. Joskus suuri osa 90-luvun puolella sekoitettu sitä. Aina vähän arvotus, että miten ne toimii, mutta on ne nyt tähän mennessä hintansa näin ainakin hyvin toimi. Alas enempää mittaamat. Vähän maalia ja pikkusen jotakin hoikennetta perään. Tästä ainakin tuli hopia, mutta on kyllä varmaan yksi maailman kaikkein tympeimpiä runkoja, tämä PV-runko ruiskutella. Ja ei yhtään helpota nuo itse tehdyt lisäosat, jotka haittaa vielä sitä projektia. En tiedä, mihin kaikkeelle jäi punaista näkymään, mutta näillä meni. Lakkakin näyttäisi ainakin vähän tulevan purkista ulos. Tiedä riittääkö tuo mihinkään, mutta pitää varmaan ohentaa sitten reilu. Hehe. Mä ei oo ihan 90-luvulta, mutta olisikohan tuo 2013 sitten. No, katsotaan. Eikö se kun sais yhdenkin kerroksen jonkunlaisen, niin mulla on korkkaamaton purkki, tää lakkaa kyllä sitten jos sitten mattaa ja nykäisee uuden kerroksen. Koitetaan tällä selvitä johonkin asti. Hyppäsin jos lakat laskettu päälle. Pikkusen olisi voinut tuohon runkoon käyttää enempi aikaa. Laittaa jonkun hinkalta epoksen tuohon välille. Aika paljon kaikenlaista pikkunaarmua näkyy tuossa.
Se nyt ei oo niin vakavaa tietenkään. Olosuhteisiin nähden näyttää, että ihan hyvin onnistuu. Jos vaan tuo lakka vielä joskus kuivaa tuosta. Sekin on vähän arvotus. Pistin vähän reilumasti kovaitetta, mutta eipä koskaan tiedä noista vanhoista myrkkyistä. Vähän jännitti kuivaako se ollenkaan tuo lakka, mutta kyllä se näyttäisi kuivahtaa. Tuli ihan hyvän näkö. Muutamia laikkuja lukuun ottaa. Unohtuksia. Se alkas PV mennä pikkuhiljaa sinne kassaan päin. Mikäpä se siinä maalattuja osia niputellessa. Tässä nyt näkyy vähän, tuo punainen vähän kultaa tuolta. Se on nyt semmonen. Hän tuli tosiaan nuo RFY-iskarit nyt kuitenkin. Oli ne öllärikopiot vielä vähän pitemmät, niin nousee tuo perää liikaa. Tää kattoo tilaako joskus vähän lyhyemmät öhsyt iskarit siihen vielä. Muuten alkaisi olla osat tähän aika lailla valmiina. Tuo kuitutankki ei vielä ole valmis eikä valmistu. Eikä ole se muotiksi tarkoitettu tankkikaan on vielä ihan. Siinä olisi pikkusen pohja jäljellä ja sitten voi vetää hinkkaväri siihen. Myös tuo lasikuitupenkin pohja vielä vähän kesken. Tää yksi kerros siihen vettä kuitua ja työkaveri aikoo siihen uuden pehmusteen leikata. Niin. Tää varmaan alkuun mennä jollakin vanhalla peltipenkillä. Sepä alkas olla rullaavassa kunnossa. Tää varmaan tältä päivältä lopetella. Huomasin tuossa, että tuo jalusti on jossakin hukassa. Se on niin kuin aina jokaisessa kunnon maalausprojektissa, niin jotakin jää maalaamatta. Tällä kertaa se oli näköjään tuo jalusti. Kun jostakin saisi kaivettua, niin pitää siihen vielä joku vannehopu ja kiskasta pintaan. Kävin tuossa illan päälle vielä nykäiseen tuo pilletti etujarrun paikalleen ja laittelin nesteet ja ilmasiin. Nyt on muuten jarrut PV:ssä. Ei oo, voi sanoa, että on hyvät jarrut edessä ja takana. Kelepaa jarrutella ja pysähtyy. Sä nyt vähän toista päivää tuli etittyä sitä vanhaa jalustinta ja ei sitä oo missään. Mä sitä keksin tuossa, että ei tarvitse maalata, kun tekee alumiinista. Kokkaillaanpa tämmöstä sitten seuraavaksi. Säkin meinas olla vähän tilanteita, kun ei niinku millään tuo alkoi sotkemaan ja räpistelemään ja ei onnistu. Se on vähän pitemmän aikaa temppuillut tuo tikki taikka poltin. Se oli tuolta halennut ja puhalsi kaasut sieltä ulos. Eihän se toimi silloin oikein. Ei muuta kuin uutta putkea. On vähän alimittaisia tuolle alumiinille oikeastaan noin. Ei mä kun saan 30 amperin polti. Niin se oli tämäkin. Tahtoo kulua kun se lämpenee, varsinkin tuo fleksikaula.
On ton pitkään mulla ollutkin. Kuitenkin käytettynä tullutkin ja ollut kohta 10 vuotta. Ei muuta kuin uutta putkea. Semmonen tuli. Pikkuinen menee liian pitkälle. Tolparia vois vähän tehdä tuohon, mutta en tiedä tarviiko. Loppuun vielä muutama sana noista sähköistä. Tosiaan tuli tommonen vähän päivitetty versio noistakin, paksummat kaapelit ja muutenkin siistimmät, niin jos ei syttyisi vaikka palaamaan ennen. No niin, salaisessa testilabrissa ollaan taas. Tuossa nuo sähköt pikkusen paremmassa jamassa nyt. Akkukaapeli tulee tämmöisellä 64 kaapelilla ja sinne on iso aina sulakepesä ja tommosen pikku liitirimaan pätkän laittaa. Helpompi jaotella noita. Siellä nuo valosähköt tulee tuosta ja mittaristo on. Missä se on? Liittimellä. Kai se jossakin on, kun kerran valot. Ja. Tuo on vielä tuo 3-speedi kytkemättä ja johottamatta. Muuten alkaisi olla semmoista varmaan aika lähellä sitä viimeistä versiota. Sehän tuli kasattua tuossa testauskuntoon ja jätskillä pääsi jo käymään ja niin päin pois, että ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, niin jatketaan aiheesta seuraavalla videolla ja pannaan vaikka joku koeajopätkä siihen.